No niin, päivää kaikille. Tervetuloa tähän debattitilaisuuteen. Tämä on nimeltään teologian tohtori vastaan tietojärjestelmän mies. Jos nyt saa Villeen vähän ylöspäin, että monen meni Ossi Mäntylä tulemaan kokoomuksen ehdokkaana täällä Vuosaaressa. Ja meillä on tarkoitus nyt se, että me kiitoksia. Meillä on tarkoitus keskustella täällä sen puolentoista tunnin ajan. Ja mä itse toimin kokoomuksessa Vuosaaren paikallisyhdistyksen sihteerinä. Ja meillä tilaisuus menee sillä tavalla, että me pidetään aina kamerateknisistä syistä on pieni niin kuin startti- ja stoppitauko, että älkää ihmetelkö sitä, jos kameramies tekee jotain. Tässä mun vasemmalla puolellani henkisesti vai fyysisesti on Ville Jalovaara. Kerro Ville, mikä hyvä Ville. Kiitos. Tämä on vähän aplodia Villelle. Joo, mä oon tosiaan Ville Jalovaara. Mä oon Vuosaaren demarien puheenjohtaja ja kunnallisvaaliehdokkaana toista kertaa nyt tänä syksynä. Ja Ossi ja minä ollaan oikeastaan tavattu jo hyvin paljon aikaisemmin. Ennen kuin mä löysin Ossin tuolta Vuosaaren kokoomuksen teltalta ja pohdin, että onko Ossi eksynyt väärälle teltalle, mutta ei se ilmeisesti ollut. Niin Ossi ja minä olemme mitattu samassa koulussa aikanaan Kannelmäessä tuolla 90-luvun taitteessa. Ja musta näin, että Ossi oli siellä jo semmoinen, että jos koulussa tuli joku ATK-ongelma, ATK-lokas, niin ATK-opettaja tuli hakemaan Ossin apua, että korjaamaan sitä ongelmaa. En ollut sinänsä kauhean yllättynyt edes Ossi-kampanjoja tämmöisenä tietojärjestelmämiehenä, että samaa vanhaa traditiota jatketaan. Ja mä en varmaan musta niin hirveästi muista, mutta mä olin silloinkin jo kiinnostunut historiasta, myöskin teologiastakin jo siinä vaiheessa. Ja sille tiede sitten niin kuin lähdin, että musta tosiaan, mä oon nyt tutkija ja tohtorina Helsingin yliopiston teoksessa tiedekunnassa. Ja mulla on tärkeitä semmoset niin kuin työn ja oikeudenmukaisuuden arvot vähän niin kuin sillä puolueella, mihin kuulun. Ja ihan tämmöisessä meidän tässä vaalikentillä ja muuta, kun on törmätty, niin meille tuli ajatus tämmöistä vaaliväittelystä. Saadaan niin kuin tämmöinen vasemmisto ja porvari vastakkain tähän ja vähän puolueiden kieroja löydetään ja saadaan myöskin tietoitettua keskustelun mukaan tässä varmaan aika varhaisessa vaiheessa. Joo. Ville, mikä sun vaaliohjelmassa on niin yleensä? Mikä sun on vaalissa tärkeintä? No, tietysti ne on niin semmoiset inhimillisten arvojen puolustaminen ja oikeudenmukaisuuden edistäminen tässä kaupungissa. Mutta semmoisia niin konkreettisia vaalitavoitteita, ne liittyy niin kohtuuhintaisempaan asumiseen ja sitten niin kuin parempaa terveydenhuoltoa. Ne on semmoisia asioita, kun mä nyt, niin kuin Ossi, me ollaan, tiedetään molemmat aika paljon vaalitöissä ja tapaa ihmisiä, ne on semmoisia asioita, mitä tulee koko ajan vastaan. Tämä maksaa asuminen ihan valtavasti ja sitten täällä ei pääse lääkäriin. Ja ne on mulle semmoisia konkreettisia tavoitteita, mutta yleisesti semmoinen on huolissani siitä, että mihin tämä niin kuin meininki on täällä kaupungissa ja muualla menossa. Että kovat arvot ja muut lisääntyy ja tämmöinen niin kuin kaikenlainen rahan ympärillä pyöriminen ja muuta, että sille pitäisi saada stoppi. Rahalle pitäisi saada stoppi? Ei rahalle stoppia, mutta siis se, että on muitakin arvoja elämässä kuin vaan mammona. Joo. Jos mä puolestani sanon parilla sanalla mun vaaliohjelmasta. Ja niin. Mulla on kolme, mä oon suuri Alexander Stubbin fani. Eli mä oon Aleksin linjalla siinä vaiheessa, kun ollaan muun muassa Eurooppa-asioissa. Ja Aleksi on opettanut mulle semmoisen asian, että pitää aina sanoa kolme pointtia. Mulla on kolme pointtia. Josta ensimmäinen asia on se, että julkisen sektorin tietotekniikka, niin se on tavattoman huonossa kunnossa. Mulla on sellainen iskulause tässä, että huono tietotekniikka on työpaikka kiusaamista. Sitten numero kakkonen mulla on se, että Helsingin omistusasuminen on myös helsinkiläisten oikeus. Me ollaan Villen kanssa samalla linjalla siinä, että asuntojen hinnat on ihan mielettömän kovat ja niille pitäisi pystyä tekemään jotain. Meidän pitää tällä hetkellä Helsingin asuntopolitiikka on sellaista, että se häätää hyvin toimeentulevat perheet pois täältä Helsingistä ja ne muuttaa Tuusulaan, Järvenpäälle, Kirkkonummen. Oma velikin otti ja asuu samanhintaisessa asunnossa kuin minä. Vuosaaressa, niin hän asuu omakotitalossa Kirkkonummella. Kyllä se kieltämättä paljon vähän miettimään, että onko tässä mitään järkeä asua täällä. Mä tykkään stadista joka tapauksessa niin paljon, että mä haluan asua Helsingissä. Ja
meidän ero varmaan Villen kanssa on enemmän siinä, että Ville näkee niin kuin varmaan todennäköisesti tämän sosiaalisen asuntotuotannon ja vuokra-asumisen tärkeimpänä. Ja mä taas näen sillä tavalla, että perheiden pitäisi pystyä ostamaan itsellensä asunto. Eli se on omistusasuminen on se tärkeä juttu, mutta ylipäätään se, että pitää pystyä rakentamaan paljon enemmän. Ja kolmantena asiana mulla on sitten tämä, että mä toivotan joka ikisen, joka haluaa tulla tänne Suomeen tekemään töitä, opiskelemaan ja elättämään itseänsä ja rakentamaan yhteiskuntaa, niin tervetuloa vaan. Me tarvitaan maahanmuuttoa, me tarvitaan maahanmuuttajia tänne tekemään töitä ja rakentamaan tätä yhteiskuntaa. No tosta, jääkö me istua alaspäin? Joo, tämä oli varmaan hyvä tällainen niin aloitus. Niin... Voidaan ehkä kommentoida, mitä sanoit. Joo, otetaanko vaikka ensimmäinen yleisökysymys, vaikka kaksi yleisökysymystä tässä vaiheessa, se ei kestä alas. Mä kommentoin ensin vähän, mitä sä sanoit. Siinä on todella samaa mieltä, että me ollaan asumista molemmat ollaan huolissaan, mutta ihan en ymmärrä kyllä sitä, miten sä omistusasumista lisäämällä minä ratkaista tämän ongelman. Vuokra-asunnoissahan meillä on niin kuin ihan huutava pula tai kohtuullisista asumista. Meillä on pula tuota kaikenlaista asumista. Mä näen sen niin, että meidän ylipäätään pitää rakentaa ja siitä tulee mahdollisuus tehdä myös vuokra-asuntoja. Se on se, että ylipäätään rakennetaan, niin se lisää asuntotarjontaa sekä niin kuin kaupallisille vuokra-asuntomarkkinoilla, että siinä samalla voidaan sitten rakentaa myös vuokra-asuntoja. Et tässä merirastilassa kun me ollaan, niin tässä on nyt sellainen rakenteellinen ongelma, että täällä on liikaa vuokra-asuntoja. Se tällainen niin kuin segregaatio, että me pistetään pelkästään vuokra-asuntoja yhteen paikkaan kaupunginosaan, niin se ei ole hyvä juttu. Mä en myöskään kannata sellaista mallia, että meillä on pelkästään niin, tällaisia aidattuja eliitin kerhoja jossain, että pelkästään niin kuin omissa asumista. Se on hyvä juttu, että me sekoitetaan. Niin, ajattelet yhtä ainutta vuokrakämppää jo tänä vuonna vielä noussut Helsinkiin. Miten voi olla niin huono tilanne? Kokoomus on hoitanut huonosti asiaa tähän. Joo, kokoomus on huonosti asiat, se niin. Ihan yhtä huonosti kuin demarit keksivät. Niin, kokoomus on täällä johtava puole kuitenkin Helsingissä, jahtaa koko ajan tätä tuotantoa. Ihan hyvä, että tulet esille, koska nimittäin Helsinki on itse tosiasiallisesti vasemmistolainen kaupunki. Niin. Et siellä itse asiassa vasemmistoryhmillä on enemmän niin kuin painovaltaa kuin kokoomuksella. Jaa, kaupunginjohtajan kuin kokoomuslainen. Totta, ja apulaiskaupunginjohtaja tällä, nimenomaan tätä alueelta tulee olemaan demari. Ei kun vihreä, sori. Niin, niinpä niin. Okei, mutta otetaanko tuo Ville ensimmäinen yleisökysymys? Joo, koska... Ja sen jälkeen istu alas. Joo, täällä Merivästilasta olen ja Ollina, että mä koitan nuorata jotain, joka liittyy tähän, mitä te otitte esille, tätä asumista ja toisaalta tästä terveestä, jota Ville tuossa otti esille. Se on lähdetty sitä asiaa siltä kannalta, että Suomi on siinä mielessä hyvin poikkeuksellinen eurooppalainen maa. Että rakentuu omistusasumiselle. Hyvin monessa muussa maassa vuokralla asutaan enemmän. Silti meillä ei ole sitä käsitystä, että nyt ruotsalaiset tai ranskalaiset on huonompia ihmisiä, kun ne asuu vuokralla. Eli mä en ihan ymmärrä sitä, että miksi joku tämmöinen segregaatioajattelu lähtee asumismuotoihin. Ja sitten toinen, että itse koen, että Merilästelys on itse asiassa rakennettu hyvin paljon muuta kuin omistusta. Ei kun muuta kuin vuokra-asumista viimaa, todella paljon omistusasumista, jota kehä kiertää tavallaan tänne perinteisen alueen ympärille. Tavallaan sitä segregaatiotorjunta aluetta on. Ja mä itse kannattaisin sitä, että vuokra-asuntoja kaupunkiin pitäisi saada lisää. Ja ylipäänsä Suomessa liikkuu enemmän sen suuntaan, että omistusasunto ei ole se pyhä asia. Sitten toinen, mikä liittyy siihen terveyteen, jätän nyt pieni kommentti, että on tärkeää saada ne terveydenhuolto-hommat kuntoon. Toinen asia, että enemmän siihen pitää saada mukaan vielä sitä, mikä tukee ihmisten terveyttä, kuten sen lähihuolto tutkitusti tukee hyvin ihmisten terveyttä. Se on tällaista. Okei, mä ehdotan sillä tavalla, että kommentoidaan nämä asiat sillä tavalla erikseen. Ensin niin kuin sulta kommentti asuntoasia, sitten mä kommentoin siihen ja sitten jatketaan. Otetaan tämä terveyskysymys vielä uudestaan. Asuntoasiasta on sitä oikein vahvasti sitä mieltä. Asumistukista Kiuru oli mun vaalistaatissa tässä pari viikkoa sitten ja kertomassa sen surkean tilanteen, mikä pääkaupunkiseudulla 70 vuokrakämppää on nyt tänä vuonna alettu rakentamaan. Eli kyllä siinä on joku semmoinen niin kuin älytön pullonkaula siinä on, että jostain syystä vaikka olisi tahtoa, niin on käynyt ilmi se, että firmat ei halua rakentaa niin. Vapaa markkinat ei hoidakaan sitä asiaa. Pitää nyt sosialisoida asuntotuotantoa, että saadaan se käynnissä.
Vau, wow, sosiaalisen asunto tuottaa. Näin asuntoministeri heitti. Se oli kyllä aika paljon heitti. Niin tarvitaan siis valtion firma, joka alkaa rakentamaan niitä. Okei, saanko kommentoida tätä asuntoasiaa? Niin, syy siihen, mitä varten meillä kannattaa suosia omistusasumista, on se, että se tuo turvaa siinä vaiheessa, kun työelämää on ohi ja päästään eläkkeelle. Koska siinä vaiheessa, kun työelämä on ohi, niin kun meidän sukupolvi jää eläkkeelle, niin me kenties saadaan noin 40% palkkatulosta. Mitä ihmiset ostaa niitä asuntoja? Niiden pitää, ei työttömätkään ostakaan, se on ihan totta. Niin. Eli, mutta meidän pitää se perusyhteiskunta rakentaa sellaiseen varaan, että meillä ihmiset käy töissä ja maksaa itse palkansa. Poikkeustapaukset on erikseen, eikö vaan? Niin. Okei, jos mä jatkan tästä niin asuntoasiasta sen verran, että se perusperiaate on se, että ihmiset, jotka on palkkatöissä, niin ansaitsevat työuransa aikana sen verran, että ne pystyy ostamaan itsellensä asunnon. Sitten kun ne jää eläkkeelle ja niiden eläketulo tai käteen tuleva tulo putoaa puoleen, niin sen jälkeen, jos sulla on maksettu se asunto jo, niin sen jälkeen sä et olekaan enää ongelmissa. Mutta jos sulla siinä vaiheessa menee saman verran asumiseen kuin mitä sulla menee, niin kun palkkatyöaikana vuokraan, niin kyllä se on oikeasti ongelma. Ja tämä on se perusperiaate, minkä takia niin kun, tämähän on sama juttu, mitä Briteissäkin lähdettiin liikkeelle, että sulla on tällainen niin kun home owner society, jossa ihmisillä on varallisuutta. Ja se, että sulla on tällaista varallisuutta, joka on niin kuin kohtuullisen turvallista. Ei täällä Suomessa asuntojen hinnat heittele monta kymmentä prosenttia vuodessa. Ja kun me mietitään sellaista asiaa, että meidän täytyy yhteiskuntaa, niin siis se on hyvä ajatus, että perheet, normaalisti työssäkäyvät perheet, kasvattaa omaisuutta. Siihen periaatteessa voisi olla pörssiosakkeet sellainen tuottavampi juttu, mutta kun me mietitään koko kansakuntaa sillä tavalla, että millä tavalla tavallinen kansalainen pystyy hankkimaan itseensä jonkun järkevän varallisuuden eläkepäivien varalle, niin ei asunnon omistaminen ole ollenkaan huonommasta päästä. Jos ei ole työpaikkoja, niin ei pysty tuollaista. Niin kokonaisessa ihan yhteiskunnassa voi olla tuollaista. Mm. Ei tämä ole sellainen. Ei, se on ihan oikein siinä, että jos me ihmiset on töissä, niin siinä vaiheessa tämä onnistuu. Jos ne ei ole töissä, niin sitten ei onnistu. Ja mä olen esittänyt sinulle sen kysymyksen, että onko sun mielestä tärkeää, että ihmiset on töissä? On kyllä erittäin tärkeää. Hyvä Ville, tästä me ollaan samaa mieltä. Niin. Hyvä, kiitoksia. Nyt meillä oli toinen kysymys tässä, niin koskien, mutta mä ehdotan nyt sillä tavalla, että nyt istutaan alas ja ruvetaan käymään niin näitä kysymyspatteria täältä läpi. Kysymystä jotka vielä tuotannolla. Joo, tehdään niin. Eli yksi kysymys vielä ja sitten sen jälkeen, että sitä kertoo sitä istua alas. Eli olen Kartias Eijaviina ja kysynkin nyt Ossilta, kun olet sitä omistusasuntoa niin kovasti ja mä en suoraile sitä, että mä olen omistanut asunnon tuossa arvostelussa. Mutta mä asun tällä hetkellä vuokralla. Niin sä pistät meidät, jotka ollaan yhteydessä monien asioiden takia jouduttu luopumaan omistusasunnosta. Eli minun tapauksessa se on avioero ja miehen työttömyys ja sairaus. Mihin sä pistät meidät? Tämä oli hyvä kysymys, koska nimittäin mä voin kertoa sinulle semmoisen oman henkilökohtaisen jutun. Mä en normaalisti hirveästi perheestäni kerro, mutta mulla kävi pari vuotta sitten näin, että mulle tuli myös avioero. Ja luoja lykky, mä pystyin niin kuin hoitamaan niin, että mä pystyn hoitamaan sen asuntolainan, mutta mä voin kertoa, että se ei ole helppoa. Eli tämä, ilmeisesti jos mä ymmärsin oikein, niin se joudut myymään sen asunnon ja sitten menemään vuokralle. Joo, ja saamaan myös ne telat mistään. Joo, kyllä. Puhutaan ylivelkaantumisesta. Se ei ole mikään salaisuus, että joo. Siis se on äärimmäisen vaikea ongelma. Ja ei mulla mitään poppakostia tähän ole. Siinä vaiheessa... Siinä voi, kyllä, koska kyllä mä rakennan mielelläni lisää asuntoja niin kuin paljon yksinkertaisesti sen takia, että kun meille tulee runsaasti tarjontaa, me tarvitaan Helsinkiin niin kuin 100 000 uutta asuntoa. Mä toistan vielä. Me tarvitaan Helsinkiin 100 000 uutta asuntoa, koska sen jälkeen kun sitä tarjontaa tulee, niin mä en usko, että me saadaan näiden asuntojen nykyisiä hintoja menemään alaspäin. Mutta jos me saadaan edes se hintojen jatkuva nousu, hidastumaan ja pysähtymään johonkin tällaisen 1-2% vuodessa. Se on ehkä vähän inflaatiota kovemmaksi. Niin siinä vaiheessa ei käy niin kuin mitä tässä on parina vuosikymmenellä tapahtunut, eli asuntojen hinnat on laukannut sitä 6-8% ja jopa 10% vuodessa. Eli jos me katsotaan
muita tällaisia perheitä ja yhteiskuntia, joissa niin kuin omistusasuminen on normi, niin se tarkoittaa sitä, että meillä pitäisi olla sellainen tilanne, että meillä normaali työssäkäyvä ihminen pystyy ostamaan itsensä ja perheensä asunnon noin 15 vuodessa. Mun vanhempani ostivat 70-luvulla omakotitalo Helsingistä, pois Helsingistä. Ei ollut mikään hyvä kunto, oli rintamamies talo. He maksoivat sen silloin 5 vuodessa pois. Tänä päivänä minä maksan kaksiota 20 vuotta pois. Okei, se on uusi, mutta silti. Eli tämä on se iso ongelma, että meidän pitäisi päästä niin kuin sellaiseen tilanteeseen, että normaali työssäkäyvä perhe pystyy noin 15 vuodessa ostamaan itsensä järkevän omistusasunnon. Avioerotapauksissa ja sinkkuina pitäisi se sama asia pystyä tekemään noin 30 vuodessa. Sulla jotenkin niin kuin se realismi ja se ihannekuva on niin kuin eri. Mä itse haluaisin 1000 vuokra-asuntoa vuodessa, mutta mä tiedän, että se on hirveä tavoite, kun nyt varmaan pari sataa saa loppuvuoteen niin kuin mennessä jollain keinolla niin kuin aikaisemmin. Mutta se olisi tavallaan se, että se olisi se tavoite. Mä uskoisin, että se olisi helpompi saavuttaa kuin se, että me aletaan nyt niin kuin kaikille varallisuutta voitaisiin alkaa kerätä, jos ostaa asuntoa. Se on velan ottamisenahan se käytännössä menisi. Niin. Meillä on selkeästi linjaero tässä ja nyt annetaan kamerapeille aikaa ja sen verran, että pistetään stoppia pauseen.